Kaksi vuotta sitten mä päätin, että mä haluan kirjoittaa kirjan, joka kertoo pienen tytön mielikuvitusmaailmasta ja opettaa teknologian perusteita. Ja mulla oli aina tosi selkeää se, että kirja on vähän niin kuin leirinuotio, että sen ääreen voi kerätä ihmisiä ja ihmiset ymmärtää, mikä kirja on, mutta että Trumpin pitäisi olla paljon muutakin kuin kirja. Se voisi olla vaikka taidenäyttely tai koulu tai temppukerhoja. Ja nyt musta tuntuu, että me ollaan Rubin kesäkoulun kanssa tehty kaikki nämä. Ja tämän leirin aikana on leikitty, laulettu, tanssittu, kolvattu, juotettu yhteen erilaisia elektroniikkaosia. Ja ehkä mun lempitarina täältä on semmoinen pieni tyttö, joka niin kun itse päätti, että hän on maailman paras UV-lampujen korjaaja. Ja jotenkin jos mä toivon noille lapsille, että ei se välttämättä se, että ne oppii, että mikä on algoritmi tai mikä on ongelman purkaminen osia, mutta jos niille jää semmoinen peloton ja utelias ja huoleton asenne teknologian suhteen, niin sitten tämä kaksi viikkoa on ollut tosi onnistunut.